No niin, terve. Tämä on nyt toinen kerta, kun minä kuvaan tätä videota ja ei tullut siitä ensimmäisestä otosta kauhean hyvä. Nyt S-kauppa lähetti minulle viestin, että ruokatilauksesi on matkalla ilmeisesti. No se on kiva. Onpas hyvä, kun pikkusen tulee luonnonvaloa tuolta. Aurinko on kylläkin pilvessä, että siellä on tämmönen puoli, mutta silti, että sitä on nyt sitä valoa, niin se on ihan kiva. Joo, no niin. Minulla oli 2 asiaa tälle videolle ja tässä ei siis paljon asiaa olekaan. Tulin tuossa salilta vähän aikaa jo sitten. Sen verran, että pyykkikone on pick-up-koneellisen ehtinyt tuossa pyöräyttää ja salikamat pitää sieltä nostella kuivumaan ihan justiinsa. Huskas taas nyt tuosta pois. No niin, nyt se menikin siitä. Ilmoitus meinasi jäädä ruudulle roikkumaan. 2 asiaa. Mä oon noin 125–150 euroa jäljessä mun budjetista, tai että on tullut sen verran noita yllättäviä kuluja. Tai mulla on sitä puskuria sen verran, että mä ihan siis kerskakulutinkin 20 euroa tosta minun siitä puskurista. Nimittäin minä ostin Tetriksen tuohon minun Gameboylle, joka se ei ole vielä tullut, että se on postissa. Mutta sit minä pelaan minun Game Boy Advancella Tetristä. Joo, mulla on siis puskurissa nyt vielä silti joitain kymmeniä euroja. Ja tietysti, jos nyt pyykkikone hajoaa, niin kyllä sille nyt säästöstä aina löytyy rahaa, että tälleen näin, että ei tässä nyt silleen mitään hätää ole. Mutta että ehkä on nyt mennyt budjetti pidemmäksi kuin mitä mä ajattelin, että se tässä kuussa menisi, mutta tää on tällaista elämässä, siis aina tulee jotain. Aina tulee jotain ja se on elämä. Nyt me eletään sen kanssa ja mukaudutaan ja kaikki menee kuitenkin ihan hyvin. Joo, minä tein evääksi, kuulkaas, tälle viikolle. Laitoin riisiä paistoin ensin riisin ja sitten keitin siinä samalla paistinpannulla. Sitten heivasin siihen hemapaa, parsakaalia pakkasessa, kun niitä sattui pakkasessa olemaan. Sitten kanan paistoin siihen teriyaki-soossissa, kanan siinä muljutin pannulla. Ai että tuli hyvää ja syö varmaan ihan hyvin 5 päivää tosta ja ei ollut muuten kallista. Joo. Toinen asia, mistä minä olen saanut hirveästi riemua tai siis mikä on minun mielenterveyttä ihan oikeasti nyt niinku auttanut tai helpottanut tässä näin, että on vähän niinku saanut relattua ja pään pois noista työjutuista, niin minä olen pelannut Game Boy-pelejä, vanhoja Game Boy-pelejä. Tetristä olen hakannut, minä olen aika huono siinä. Nyt tähän minä editoin, jos minä jaksan ja pystyn ja kykenen, niin editoin minun Tetris-pelaamiskuvaa. Minä olen sitä Steam Deckillä pelannut. Oikeastaan minä en mitään muuta pelannutkaan Steam Deckillä kuin vanhoja Game Boy-pelejä nyt. Mikä siis Steam Deck on siis siihen aivan liian kallis ja ihan liian tehokas vehje. Mut silloin on ollut kyllä siis tosi helppoa vanhojen pelien emuloiminen. Joo, minä olen pelannut siis Tetristä. Sitten minä olen hakannut Battletoads and Double Dragon peliä. Se on hieno Game Boy-porttaus siitä pelistä. Darkwing Duck, of course, my old favorite. Sekin on hieno Game Boy-porttaus. Mä oon pelannut sen kerran läpi aikaisemmin ja se ei vaan vanhene ikinä. Ja sitten Batman Return of the Joker. Aivan huikea Game Boy-peli. Joo. Ja kaikkea. Siis Pokemon Crystallin aloitin tossa kanssa. Se on kylläkin Game Boy Color-peli jo sitten. Ja sitten noin Dragon Warriorsit 1, 2 ja 3 on myöskin tehty Game Boy Colorille, että niitäkin voisin pelailla kyllä. Anteeksi. En mä tiedä, tässähän tää on taas mennyt. Tämmönen pieni statuspäivitys ehkä tähän kohtaan vaan. Ei tässä sen kummempia. Vähän ollaan budjetissa pitkällä. Mutta katsotaan nyt miten tää menee. Ehkä tää menee, kyllä tää nyt ihan hyvin toistaiseksi, mikäli nyt ei tule enää ihan hirveitä ylläreitä. Noniin, moi!